TPS-kapteeni Atte Sihvonen, vähin käy ennen kuin loppuu ykkösliigakautta. 3 ottelua jäljellä, miten sä TPS:n kapteenina summaisit joukkueen kautta tähän mennessä? No on ollut aika vaihtelevaa, että totta kai sarjan sijoitus on, missä ollaan tällä hetkellä, niin on pettymys meille ja mun mielestä taas, jos kokonaisuutena kautta katso, niin aika vähän semmoista ylä-alamäkeä ollut, että on ollut hyviä matseja, heikkoja matseja. Sama peliä sisällä on ollut, niin kuin meidän ottelut on ollut aika semmoisia ailahtelevia, että on ottelu sisällä on ollut myös hyviä hetkiä ja huonoja hetkiä, että ei olla ihan semmoista tasaista meininkiä, jolla on löydetty missään kohtaa oikein. Mistä se sun mielestä kertoo, että on ollut vähän semmoista ailahtelua otteluiden sisällä ja pelien välillä? No, en mä tiedä, vaikea sitä suoraan yhtä syytä keksiä, että kumminkin siihen ollaan koettu parantaa sitä kauden mittaan, ei olla ihan löydetty sitä välttämättä, mutta en mä tiedä. Nuorehko joukkue, uusia kavereita vielä, uusi coachi, vaativa pelityyli. En mä tiedä, mun mielestä aika monen asian summa loppujen lopuksi. Ihan varmasti näin. Niin kuin sanoit, että tälle kaudelle TPS lähti tässä rakentamaan uutta prosessia. Tuli uusi valmennus, tuli uusi pelitapa, joukkue uudistui vahvasti, niin meneekö se näin, että isot muutokset ne ottaa aikansa ennen kuin kaikki palaset loksahtelee kohdalle? Kyllä mä uskon, että ottaa aikansa kanssa, mutta kyllä sit samaan aikaan niin kuin, kyllä mun mielestä ollaan otettu isoja kehitysaskeleita kanssa. Vaikka se kehitys aina menee suoraan ylöspäin, vähän sille asteittain, niin kyllä me ollaan paljon menty eteenpäin tällä kaudella. Missä asioissa näet, että te olette ottanut kehitysaskeleita joukkueen? En tiedä, kyllä mun mielestä niin pallollisessa pelaamisessa, pelin rakentelussa, pelin niin kontrolloimisessa, mun mielestä siinä me ollaan oltu aika ihan ok hyviä. Tietysti on myös paljon muutamia heikkouksia, mitkä on korostunut joissain matseissa. Yksi, mikä on ehkä korostunut, niin tällä kaudella moni vastustaja on tullut TPS vastaan pelaamaan matalaa blokkia, tosi tiivistä puolustusta. Se on tuottanut TPS:lle vaikeuksia murtaa se, niin miten sä pelaajana sanoisit? Millaista se on pelata tuommoisia matalan blokin joukkoita vastaan? Se on jos maalihanat on auki, niin sittenhän se on ihan hauskaa, mutta sitten kun on tiukkaa, niin kyllä se sitten on tunnelma sen jälkeen tiukkaa. Kyllä se aika turhauttavaa ajoittain on, mutta en mä tiedä. Tässä on vielä muutama matsi aikaa kehittää tässä loppukaudelta tämä meidän hyökkäyspeli. Mitä asioita sä näet pelaajana, mitkä vois olla semmosia, mitkä avaisi ne vastustajan matalat blokit? En mä tiedä, ehkä semmoinen 1-1 pelaaminen voisi korostua tässä meidän loppukaudelle. Mä toivon, että äijät alkaisi rohkeammin haastaa ehkä tuolla boksissa ja haastamaan vastustajan puolustusta enemmän. No viime viikonloppuna 0-0 tasuri Mikkelistä. Siinä TPS oli paljon pallon hallintaa, mutta vähän mitä tuossakin puhuttiin, niin tiivis puolustus vastustajalla, sitä oli aika vaikea murtaa, miten se pelaa enää tätä matsia summaista. No joo, se oli kyllä just tämmöinen matala blokki vastaan pelattiin, että ei niillä muutamat paikat ne sai, ja muuten meillä oli peli aika kontrollis läpi matsia, ja sitten en mä tiedä, kyllä me muutama paikka luotiin, mutta se ei riittänyt taskaan se. 3 peliä jäljellä vielä tätä kautta. Millaisin ajatuksin tässä nyt lähdetään niin sanotusti loppusuoralle? No kyllä me lähdetään niin keittoja sitä meidän niin suoritusta parantaa tässä kohtaa. Että ehkä semmoinen turhaa sarjataulukon kattelua meidän osalta tietysti mielessä ohi. Että meillä on sitten enää meillä on muutama kotimatsi, missä me halutaan näyttää kotiyleisölle. Halutaan niin näyttää, että ollaan parempi, mitä sarjataulukko tällä hetkellä näyttää. Mutta en tiedä, pari kotimatsia, sitten päättyy vierasmatsia. Meillä on pari kärkijoukkoja siellä vastassa vielä, ketä me varmasti halutaan haastaa ja näyttää niillä kanssa, että millä tasolla me pystytään pelaamaan. Perjantaina sitten Järvenpään palloseura tulossa tänne Turkuun vierailulle. Millainen kuva Jäpsistä on piirtynyt tämän kauden aikana? Eka matsi oli silloin Järvenpäässä vieraissa. Ne pelasivat sillä aivan kammottavalla tekiksellä, niin sitten futispeli oikein saanut edes. Sitten täällä näin. No täällä me oltiin viimeksi aika suvereeni, oliko se 4-0 vai mitä se oli. En mä tiedä. Järvenpäällä tulee tänne ja kautta perjantai. Milläs keinoilla me ollaan sitten perjantaina se parempi palloseura?
No kyllä me taas keskitytään tuohon meidän hyökkäyspelaamiseen. Viimat siis pidettiin nollat ja keskitytään hyökkäyspelaamiseen perjantai, että saadaan maalihanat auki täällä kotona. No niin, hyvä. Oikein paljon kiitoksia haastattelusta, Atte, ja onnea perjantain matsiin. Kiitos. Hei meidän Tepsi, suomalaiset!